Tervehdys Sastamalasta, Suomen kirjapääkaupungista. Sastamala on Pälkäneen kirjaystävyyskunta. Minä olen Päivi Mäki-Kerttula ja toimin vanhan kirjallisuuden päivien toiminnanjohtajana. Tässä näkyy mun kirjahylly. Se on tämmönen aika kompakti. Mulla on ollut haaveena aina, että mä saisin semmoisen ison kirjahyllyn, mikä olisi katosta lattiaan täynnä kirjoja. Mutta tää on nyt sitten toiseksi paras vaihtoehto. Vähän täynnä on sekin. Koska mä oon ollut 20 vuotta kirjastossa töissä, niin nämä kirjat on täällä suurin piirtein siinä kirjastoluokitusjärjestyksessä. Katsotaan täältä runohyllystä. Mä suosittelisin kaikille tätä Kale Vauvala. Eli Kale Vauva-niminen yhtye, joka on säveltänyt näitä vauva.fi-keskustelupalstan keskusteluja ja sitten on myös julkaissut kirjan. Nämä jutut toimii tosi hyvin sekä musiikkina että näin luettuna. Täällä on myös Sastamalalle omistettu kappale, minkä yhtye teki silloin, kun tulivat esiintymään kirjapäiville vuonna 2017. Olimme tosi otettuja siitä, että saimme ihan nimikkobiisin. Kaunokirjallisuutta ostan tosi harvoin, koska olen kirjaston suurkuluttaja. Enkä ole kyllä tätä Seppo Jokistakaan ostanut, vaan olen saanut tämän lahjaksi. Mutta Seppo Jokinen toimii aina, jos on dekkareiden ystävä. Tapahtumat sijoittuu tähän lähelle Tampereelle ja välillä meidänkin kaupunkiin. Eikä ole liian raakoja, koska liian raakoja dekkareita en halua lukea. Tämmöinen melko uusi kirja kuin Maria Laakson Taututa klassikko. Tämä on tosi hyvä meille, kellä nämä klassikot ei ole ihan hanskassa. Tämä on tarkoitettu kylläkin nuorille, mutta toimii hyvin myös aikuisille. Tässä on kerrottu esimerkiksi, että mitä tapahtuu Aleksis Kiven Seitsemässä veljeksessä. Ja tämä on kirjoitettu tosi hauskasti pilke silmäkulmassa. Työni puolesta, kun olen nyt kierrellyt noilla kirjamessuilla ja tietysti myös meillä omalla kirjafestarilla on näitä signeerauksia, niin ihan paras signeeraus, mitä olen saanut, on tässä Tatu ja Patu, Elämä ja teot. Aino ja Sami teki tosi hienon signeerauksen ihan minulle. Ja kirjakin on oikein hauska. Reissulta on mukava ostaa kirjoja, ja tässä esimerkiksi on viime kesän reissulta Turusta ostettu Luostarinmäen taloista kertova kirja. Näihin on mukava palata sitten sen reissun jälkeenkin ja opiskella vähän lisää yksityiskohtia ja eri juttuja. Viimeisenä kirjana, mitä mä ajattelin tässä esitellä, on tämmöinen Veljekset Galleen. Tämäkin liittyy myös mun työhön, koska toimistoni sijaitsee Kulttuuritalo Jaatsilla, mikä on Akseli Kallen Kallella lapsuuden koti, ja myös tämän Akselin veljen Uuno Kalleenin lapsuuden koti. Ja tämä kertoo näistä veljeksistä. Viljami Puustinen on kirjoittanut. Suosittelen tätäkin lämpimästi. Tässä oli muutamia tämmöisiä kirjavinkkejä. Ja kuka haluaa vielä lisää kirjoja kirjahyllynsä, niin tervetuloa vanhan kirjallisuuden päiville heinäkuun lopulla. Meillä on myynnissä paljon kirjoja.